mikä pekkaa pahemmaksi, kutonen, kolmonen, nelonen, kutonen, kakkonen, kolmonen. Mäntsäläiskuljettaja Harri, kolmonen, ykkönen, kokkonen ja Saarinen. Tietää, että helpommallakin pääsee kakkonen, kakkonen, Saarinen. Harju ykköseksi, ottaako Saarinen kakkospaikan, ei ota Rantanen, että se ei välinkä. Voidaan kuljettaja Venäjä. Tuli tiensä päälle. Mistä se auto osaa arvata, että mä oon tippuvaa?